Älä hätäile, Mika. Älä hätäile, Mika. Tarkasti teet. Siihen pitää mennä. Noin pitää reagoida. Oma etäisyys. Älä anna sen pekslainta housuja vaan päälle. Jos se korjaa housuja, niin lyö. Anna mennä! Anna mennä vaan! Hyvä oli! Hyvä oli, Mika! Peippaa, peippaa! Anna mennä! Lyö, lyö! Lyö niille, lyö niille, lyö niille! Anna mennä, mitä ei... Älä anna se korjaa pippoa, silloin lyödään. Hengitä, Mika. 1-2 irti ja taas, 1-2 irti ja taas. Aiko lanttu. Tilannevoitot, Mika. Hake. Ja kun korjaa housuun, niin lyöt. Ja lyö! Lyö! Uutta, Mika. Oi, ja siitä lähtee. Tarkasti, Mika, lyöt. Kädet ylhäällä. Anna mennä! Reagoi! Ei hipsutelua. 1-2 lyö! Anna mennä jo! Siihen vaan! Kakkosia! Mika, kakkosia! Kakkosia, Mika! Kakkosia! Siihen! Just toi! Jatka! Just toi! Anna mennä! Lyö! Vähän irti ja otat uudestaan. Vähän irti ja lyö! Vähän irti ja otat uudestaan. Hyvä oli, Mika. Hyvä, Mika! Voitti se tänne? Voitti. Tän se voitti. Kakkosia. Töitä ja kakkosia. Turhaa kuluttaa siinä itseään siinä, kun siinä on niin sääntöjä. Antaa sulla. Eikä no se on väännös. Lyö. Lyönti mielessä. Niin turhaa väsyttää. Niin. Niin selkeä. Niin tähän taaksepäin. Niin pikkasen irti ja sitten tekisi. Se on helppo sanoa tehdä. Niin se pitäisi. Mika, tarkkaa, Mika! Samalla lailla. Tilannevoitot. Ja siihen, kakkosia, hyvä. Ja siihen, älä aina happea. Kuseta. Selvät paikat, Mika, mistä teet. Uudestaan. Hyvä. Anna mennä vaan. Oma etäisyys, oppari. Ei tarvitse korjata housuja. Ite kuittaa vikana. Tilannevoitot. Hei siihen. Kakkosia, Mika. Ja siihen menee. Menee jo. Vaan sun kädet alhaalla, nyt noin. Siihen. Lyö. Ja heti. Heti menee painaa. Paine. Kuseta.
Heti menee Ja paine. heti paine. Tarkka. Mene jo. Irti ja lyö. Irti ja lyö. Lyöneellä vaan. Lyöneellä irti. Ja siihen. Siihen. Vielä vaan. Leikkausliike. Mene! Mene Mika. Mene. Leikkaa se liike! Mene Mika! Kuseta. Ja siihen lyönnille. Lyöneellä selkeät osumat. Hyvä. Vähän kun mä oon pikkasen katsoa tarkemmin. Vika ratkaisee. Ei yhtään paljon edes tilannut. Ei pysty kyllä vähän. Jännittää. Annako lääkäri paikka? Mika, tarkkaa! Tää ratkaisee! Mika, tarkkaa! Nyt kuseta! Uppareita! Kunto kestää. Joo, etumainen käsi alhaalla, lyöt. Jauha! Aina otat viimeisenä itse! Anna niitten housujen olla ja mene. Aina otat viimeisenä itse! Selvät osumat viimeisenä! Nyt pitää mennä! Kädet pysyy! Mene Mika. Nyt pitää Mika vääntää! pitää mennä! Hyvä Mika! Ja uutta! Uutta Mika. Etukäden kautta menee! Töitä Mika! Lyö! Töitä Mika. Lyö! Töitä Mika! Mene! Jauha! Uudestaan. Jauha vaan! Jauha Mika! Jauha! Mene! Mene koko ajan! Päälle Mika. Takimainen suora Mika! Töitä Mika. Jauha! Takimainen suoraan Mika, takimainen suoraan! Jauha Mika, jaksaa! Takimainen suoraan! Jauha Mika! Mene! Hyvä! Vähän oli kolmas, oli vähän. Sieltä tuli muutama hyvä osuma. Eiköhän me tiedetä Joo, lopputulos. se jos se tasan ei riitä myös. Mut voitti sen eka erän selvästi. Niin voitti. Voitti sen eka erän selvästi ja tää oli. Ja toinen erä oli. Keskimmäinenkin voi olla, että meni Mikalle. Niin. Tää vika meni kyllä. Ensimmäinen TVS. Mikä ihme tapahtui? Ai niin, tasapuolisesti. Kiitos ja teille kanssa. Ai jumaliste.